Tämä video on eräänlainen vetoomus. Vetoomus sen puolesta, että nikotiinia pysyisi markkinoilla tämän uuden tupakkalainkin voimaan tulemisen jälkeen jossakin muodossaan. Nikotiini itsessään nimittäin ei ole kovin vaarallinen päihdeaine. Sen suurimmat terveyshaitat ovat verisuonien supistuminen sekä sydämen sykkeen kiihtyminen. Tämän seurauksena verenpaine voi tosin kohota, mutta terveille ihmisille sitä nyt ei pienenä annoksena kovin suurta haittaa ole. Nikotiinilla on paljon myönteisiä seurauksia, jos sitä käyttää. Itse kärsin aikaisemmin aika pahoista pakko-oireista. En halua tarkemmin kertoa, minkälaisia ne olivat. Voin sanoa sen, että ne olivat eräänlaisia päässä pyöriviä ajatusketjuja, joita en saanut millään pois. Ja niihin liittyy myös eräänlaista painoharhaisuutta. Vuonna 2008 olin henkisesti aika huonossa kunnossa. Kävin terapiassa ja aloitin keväällä 2009 Cipralex-nimisen lääkevalmisteen käytön, joka auttoi jonkin verran. Nikotiinia olen käyttänyt nyt reilun vuoden. Aloitin joskus lokakuussa 2009. Aluksi ihan uteliaisuudesta. Kokeilin sitä nikotiinin vierotushoitovalmisteena. Kyseessä on Nicotinell Mint imeskelytabletti, jota kokeilin saadakseni tietää, miltä nikotiini tuntuu, kun olin lukenut kyseisestä aiheesta. No, huomasin, että se auttoi pakko-oireisiini huomattavasti. Kävin tuohon aikaan terapiassa ja juttelin siitä terapeutin, jonka nimeä en tässä tietenkään halua mainita kanssa. Hän epävirallisesti suositteli, että minun kannattaa jatkaa, jos tunnen sen auttavan, ja minä jatkoin. No, koukutuin nikotiinin tietenkin melko nopeasti, mutta voin sanoa, että se kannatti. Viimeisen reilun vuoden ajan psyykkeeni on ollut paljon paremmassa tasapainossa kuin mitä se oli ennen kuin aloin käyttää nikotiinia. Olen viime aikoina sortunut myös tupakoimaan, mutta määrät ovat vähäisiä. Kiitos imeskelytablettien, joilla saa nikotiinin himon pidettyä hyvin kurissa. Joten siksi vetoan siihen, että kun tämä uusi tupakkalaki tulee, vaikka sitten savukkeet ja nämä kiellettäisiinkin täysin, niin jätettäisiin markkinoille jokin vapaasti saatava valmiste, jonka kautta nikotiinia pystyy elimistönsä hankkimaan. Mielellään jokin sellainen, joka vapauttaisi sitä yhtä nopeasti kuin savuke. Esimerkiksi tämä uusi sähkösavuke, joka nyt on EU:n toimesta kielletty, olisi ihan hyvä ratkaisu. Vaikka sitä ei olekaan lääketieteellisesti täällä vielä hyväksytty ja testattu, olen siitä melko varma, että sen terveyshaitat ovat vähäisemmät, huomattavasti vähäisemmät kuin normaalien savukkeiden.